No niin, ho, pukki on täällä, hyvää iltaa. No ei oo pukki täällä, mutta joulu on. Hyvää joulua kaikille vaan. Toivoo äijä tältä Peräjärveltä. Tää ei mulla muuta. Nyt ruvetaan sitten pelaamaan kuitenkin ihan normaalisti. Pitäisikö nyt vetää tää joulusimulaattori? Ihan läpällä. Niinku demonstraaja joulu. Ilman lahjoja. Niinku tästä aloittaa, että kana veittää selvinpäin kuseet tähän lattialle. Ihan niinku normaalisti. Ihan normaalia. Tämmönen aikamies poika kusee lattialle, kun ei jaksa vessaan mennä. Noin. Sitten niinku kahto jääkaappi, että joo. Ei oo mitään ruokaa, mutta laatikkoruokaa, eli makaronilaatikkoa. Ei oo ihan joululaatikkoa, mutta kuitenkin tämä menee ihan asiasta. Laitetaan niinku... Annettaisiinko lämpimään tuohon. Ei oo tällä äijällä mikro, niin pitää lämmittää tuossa hellan päällä. Se on hyvä lämmitä tuossa foliossa, ei oo yhtään huonompi idea. Sitten tämä nyt äijä niinku tästä lähtee sohvalle oottelemaan. Että ruoka valmistuu, se kyllä haistaa sitten kyllä viimeistään, kun se on palannut. Ja sitten täällä on niinku tämmöstä lahjaa täällä on niinku tullut. On niinku ostettu itse niinku omat lahjat tavallaan. Se mitä tarvittaa, ei mitään liikoja ylimääräisiä paskoja. Tämä ajat tässä niinku sohvalla niinku kahtelee telkkaria ja nyt täällä on joulu tämmönen aato vähän niinku alkuilta. Joku niinku yrittää joku ruoja tuolla niinku palolla osoittaa, että nyt elää oikeesti ruppee ryyppää, mutta se ottaa sitten viinapuolta tämä ajat tästä ja yksinäinen joulu. Kädet menee viinapullon läpi. Ja tässä niinku ajattelee, että se vettää pari niinku ryyppää. Se juopiksi kaksi viinapulloa vahingossa vettää tässä. Ja kohta käy sitten huonosti varmaan. Mutta tässä on tavallaan tavallisen suomalaisen jouluahto tässä nyt niinku simuloituna. Eli ei ole laatikkoruokia. Tätä joku eilen paskan sen lämmittää. Sillä väliin se sammuu ja sitten talo syttyy varmaan kohta palaamaan. Ja se pitäisi syttyä palaamaan nyt tässä onneksi meillä, mutta oikeasti syttyisi palaamaan niin kyllä, ihan varmasti. Se äijä herraa joulupäivä iltana, eli 25. herraa iltana, aivan saatana monen krapulla. Mietitään mitä hittomaa on täällä niin pihalla makkaa. Mutta kun edetään nykypäivää, niin joulunakin on niin lämmintä. Täällä kun se väri on muuttunut niinku tommoseksi niinku tummaks. Siitä varmaan hävin tuo alkoholi haehtunut kuseesta kippuisi ja nyt vaan niinku läntit jäljelle tuohon. Nyt se kanssa ajaa täällä ruokkaa, että hyvä homma. Se pitää ruvan molokkiin tuosta ja mutta tällä kertaa muistaa ja laittaa uuninkin kiinni, nui. Sitten menetään tähän kahtavaan telkkaria tavallaan. Sohvalle, nyt ollaan pöydällä, mutta leikittää tullaan sohvalla. Niin kuin krapulassa viettää yksin tuossa joulupäivän tuossa sohvalla. Ei ole mitään muistikuvaa, mitä on tapahtunut edellisenä päivänä. Mutta täällä on pari niinku viinapulloa täällä nurkissa. Sitten ajattelin siitä, että se on niinku ramman ryypännyt. Skipata nyt helvettiin tuo. Nyt niinku äijä sitten nukkuu. Tämä on tavallaan se sunnuntaa tapanin päivä. Tapanin päivä asti nukkuu. Herää puolilta päivi. Sitten miettii, että joo. Älä äsken, kun sä saat jouluruokaa porukolle syömään. Sitten se muistaa, että ei vittu, joulu on mennyt jo. Se loppu siihen tarina. Hipii, jihaa, se oli siinä. Nyt aloitetaan normaali pelailu. Eli hyvää joulua kaikille katsojille. Nyt on oikeesti tosi hyvä niin keli ulkona, kun täällä onkin täällä lempäällä saanekin. Täällä on niin 10 astetta pakkasta. Se ei ole paljon, se on mulle ihan normaali määrä, niin ei ole semmonen pureva pakkanen. Niin kuin ymmärrätte varmaan. Perus. Ei niinku tunnu, että olisi 10 astetta edes välttämättä. Sitä aurinko paistaa, on tossa tosi kirkas, mä aurinkoinen keli. On niinku veippisin jouluaaton keli vuosiin nyt niinku oikeesti kyllä. Lunta tuli viime yönä maahan, kun 5 senttiä. Valkoinen joulu ja aurinko paistaa. Tää aha, maito on mennyt pilalle. No niin, voi paskaa. On täällä paljonkin maitoa. No, tuokin tietenkin pilalla, onko se oli vaan 2 litraa, se ei oo pahaa. Missä meidän semmoinen kiljupönttöny sitten oli? Oliko se täällä? Joo. Se kuitenkin pitää kiljua tänne vielä jokeelle. Vien sillekin semmoinen lahja tavallaan tässä.
Vaikka nyt en tänään silleen lahjoja jaa silleen ympäri kyllä, niin kuin monesti on jakanut, mutta... No mitähän vittua. Oh, anteeksi. Hiiri tupla klikkasi taas vahingossa. Viiän jokeille kilju. Tee mulle viiänsi joku... Kaupan kaupalla niin kustaa vaikka teeman päälle, se on meidän joululahjajakoa. Nyt ei jaeta mitään lahjoja täällä. Noin, sillä on toinen ja... Oottakaa toi nyt syönyt jo holuruokkaa. Jos olette tätä videoa kahtomassa, niin kun tämä on julkaistu äsken, niin... Meillä kun olette joluruokkaa syönyt paljon. Niitä ei syönyt yhtään vielä. Enkä varmaan nyt syökkää hirveesti sulla on niinku... Pari lootia on muuta joluruokia, mutta... Mulla on niin paljon muitakin ruokia syömästä, että ne varmaan sitten menneet nyt pyhäpäiville, että kerkii syvä niitä joululaatikoita. Jos aamulla syön kebappia, oli jäänyt kaappiin. Ja mä ajattelin sitä vein siinä, sitten vein makkaraa kastiketta siinä, että saa niinku alta pois sitä ruokia. En ole niinku laatikoita yhtään syönyt oikeesti. Niin kyllä hirveesti mieli tekee syyvä. En oikeastaan mistä kotosi oo. Vaikka nyt itekin tekisi, niin eipä niinku... Ei nyt niin hyviä oo. Mitä aina porukka niinku vettää kaksin käsin niitä aina, mä en ymmärrä sitä. Täällä tätä telkkaa kyllä kiinni, kun lähettää mihinkään, että ei oikeesti vaan sitä tapahdu mitään. Ja sitten ikinä pelistä vaikka kämppäpallaa, kun menee telkkari oikosulkuun. Joo. Nyt jäi Paaso siihen kohtaan, että Paasotti jouluruuvasta, että se ei oo niin hyvää edes. Mutta niin se melkein on, jos miettii niinku... Ja nyt keskiverto ihminen suomalainen syö jouluruokkaa. Tietenkin jouluaattona syö. Sitten varmaan vielä syö pari päivää sen jälkeen. Tai jämiä sitten tyyliin. Ei kaikki, mutta osaa syö jämiä vaikka 2 viikkoakin saattaisi vai ostaa se alennuksesta ruokkia kaupasta ja syö niitä 2 viikkoa, mutta... Jos on miettää, että perussuomalainen syö 2-3 kertaa ehkä jouluruokkaa. Osaa syö kerran, osaa syö enemmän, niin... Kyllä se eka kerran se ihan hyvä se ruoka on joo. Mutta kun miettii, niin ei se sitten sen jälkeen enää ole kyllä niin hyvää. Miettikää, jos syö sitten vaikka joulukinkkoa, lanttulaatikoita, sun muita rosolleja niin kuin joka kuukausi, vaikka kerran kuussa syö, sitten hyi saatana, että olisi pahamma kuin sen ruuvat, hyi hittoo, oh. Ei voi kuvitella, että se olisi joka kuukausi semmoista, tai vaikka 2 viikon välein se olisi niin kuin hyvin hittoa. Suomalaiset kuitenkin, vaikka jotain makarinalaatikkoa syö, niin vaikka kerran kuussa tai kerran 2 viikossa. Tai makkaraa, kastiketta, keittoja. Ei niihin kyllästy, mutta jouluruoka kyllä kyllästyisi varmasti nopeasti. Se on niin semmoista tuhtia ja täyttävä ja... Ymmärrätte mitä tarkoittaa, mutta nyt lähettää. Ruokaa kyllä tarvitaan, koska... Vaikka krapula oli, niin kyllä kerjetään kylällekin mennä sitten. Nyt en tiedä mitä reittiä mä pääsin tuonne sitten oikeesti menemään. Jos oikeastaan jäätä pitkin, sitten on se suo. Niin pitäisi jäädä sitä reunasta, että suota ei oo. Nyt lähtee auto käyntiin onneksi. Ja sitten kuitenkin kysyitte mutta varmaan kommentista, että onko saanut lahjoa, niin en ole saanut lahjoja yhtään, enkä haluakaan lahjoja. Tai en ole kyllä oikeastaan antanutkaan, että... Niin kuin tiedätte, niin joulu on mulle tämmönen... Varmaan minä ajossa nukkumaan, että saa nukuttaa tämän pois vaan. Ei niinku kiinnosta yhtään. Ei vielä lapsetkaan ymmärrä sitä, niin ei mitään tarvetta juhlia silleen. Onko nyt auto liikkua? Huomennahan se joulu Amerikassa vasta on joulupäivänä. Avataan lahjat. Venäjälläkin avataan joskus tammikuussa vasta. Silloin on joulu siellä vasta. Mutta joo, se oli joulupaasaus siinä. Mutta hyvää joulua ja en ole saanut lahjoja. Voitte laittaa itse kommentteja, jos olette saanut jotain mielenkiintoista. Jos haluatte avautua, mutta ei ole pakko. Kyllä sitä tänä etänä tulee toinenkin video, tai siis 3. video. Tulee Prisonsi mulattori 9:00. Nyt tulee tämä 6:00. Sitten on tullut 3 aikaa vissiin Pro-pilkkeelle, että on unohtanut sitä. Niin tänään tuli 3 video, koska eilen piti julkaista Pro-pilkki, mutta se ei jotenkin julkaissut, niin nyt tulee tänne sitten 3. Huomenna varmaan sitten on pari
Siinä on perus pari videota, yksi kappale, katsotaan nyt. Mutta nyt tässä on se suo. Nyt ei saa ajaa niinku varsta kohdasta, me pitää antaa tähän reunusta kiertää, että me ei ihan oikein suohon kiinni. Jokka nimittäin asuu tuolla niinku mäen päällä. Tämä tätä kierrettää se lintutornin luolta. Elää kuole siihen. Vittu, se oli sitten suota tässä, tottakai. Joo, nyt ollaan sitten suossa kiinni. Ei hitto. Miks täällä on suo? Hyvää joulua vaan, pukki jäi renkassa kiinni. Onpa muuten paljon lunta täällä, hyi hitto. Täällä on vielä vettä pohjalla. Mutta ei varmaan voi työntääkään tätä niinku takaisin. Mentiin aika pitkälle kyllä nytte. Joo, ei se liiku mihinkään millään. Jos mä nyt nostan morilla, niin sitten mun killut jää tohon maahan. Voihan nyt pukki sentään. Pitäisikö nyt morilla käydä lentämässä kaikki killut tuonne, että mä saan vietyä ne. Varmaan niin on tehtävä, että mä auto nostaa tuohon jäälle. Ei oikeastaan saa muuta vaihtoehtoa kyllä oo. Nyt se ottais tuon autonkin ilmaan, mä otan tästä. Moi paskaa. Täytyy ottaa ne killut tähän maahan. Ennen kuin nostamuria käyttää. Täytyy huijattaa vähän, koska on pakko. Tilanne nyt vaatii sitä. Itsepäin nyt mentiin varsin, koska mä ajattelin, että täällä ei ole niin enää tällaista suota. Niinku lintutori on tullut noin kaukana, että miten mä suon niin tänne asti. Loogista, että tässä veilähällä on suota myös, mutta joo, en ymmärrä miksi. Niin paskaa. Siinä on yksi kiljupönttö. Montako tää vielä jäljellä täällä on? Mulla on vielä yksi tuolle. Ja kyllä on kaksi, joo. Eikö sä nyt yletä ottaa tuolta? Jos ei ota, niin sitten jätetään itselle se juuva se pois myöhemmin. Nyt se otetaan lentomodikäyttö ja vielä lentämällä kaikki kilut sinne. Se nyt ei oo muuta vaihtoehtoa. Mä haluan jättää autoa tuohon. Mä tarvin jotain autoa kuitenkin, nyt on pakko huijata. Mutta voi voi, ei voi mitään. Onko se joukkue tälläs kotoon? Onhan se onneksi okei. Tuossa on se lintutori, mitä kukaan ikinä käytä ees. Itsekin kävin sen tyyliin kerran, kun se tuli. Sen jälkeen onkin käyttänyt sitä, kun ei siellä mitään niin nähtävää oo. Sekin nyt tavallaan jää niinku tommoseksi koristeeksi, vaan mä ajattelin, että siihen tulisi ottaa niinku kontenttia. Olis voinut oikein tulla semmonen, että voi niinku kiikarilla zoomata, että olisi tullut tähän peliin ottaa lintoja, että olisi niinku täällä suolla ne lillut, niinku täällä olisi ollut niitä kiikaroja tai jotain. Vaikka naapuri muun muassa tullut sinne pyllistelemään jotain semmoista, mutta ei tullut mitään sinne. No niin, siinä on joulujunaa. Punaista siirtymää, ei ole vihreitä siirtymää. Kyllä pitkä matkassa lentää 6 kertaa tämä reitti, voi, mutta onneksi nyt ei ole kiirettä, kun tai tavallaan on kiire, kun joulu on niin kiireistä aikaa. Kaikilla on hirmu kiire aina. Kasvaa niin kaikilla tappiohtaan, kun ressa ajan on niin kiire kun ajaa, vaikka pitäisi rauhoittua just. Mutta kun pitää jotain 57 eri ruokalajia ja sitten vielä 2 tunnin välein kattaa ne, niin on se aikamoinen ressi kyllä sitten. Ollaan niinku, vielä 2 ei oo paasta. Meillä on 5 vittu, se riittää. Laitetaan samalla tämä siihen pöydälle, se tekee se animaatio, niin saadaan niinku nopeammin tämä homma. Miksi tää tuli näin pimmeetä, okei. Noniin. Keke, noniin. Otahan sitä vielä 1. Nyt tämä ehkä mennään sitten Teemon kaupalle. Mä en kyllä tiedä miksi mä sen menen, mutta mennään nyt kuitenkin sinne vielä pyörimään. Ei nyt tänne ollut mulle mitään idea, että mä niinku pelaisin hirveesti. Tämmönen joulutervehys vaan täältä. Sitten viikon päästä ammuttaa tätä rakettaa, kun uusi vuosi. Mutta uutena vuotenakaan en tee mitään. En ammu raketteja. Menen ajoissa nukkumaan vaan, että sekin saa alta pois. No taasko se nyt maista? Eikö se muuta yhden kilun? Eikö se skämmäs yhden kilun, mutta oikein? Ei hitto! Eikä mä lensin poisin se animaatio niinku nollautu, se on jo sen kilu, mutta en tullut rahoja niinkö. Mitä vittu? No mummo hiljaa sillä nyttee. Laitan ne jouluruvat sinne padalle nyt, ja jokella on nälkä joo, moro joo. Vissiin yksi kämmätti, mutta ei se nyt haittaa. Mutta niin, sitten viikon päästä raketti ammuttaa pelissä.
Uusvuosyöt on muutenkin ja baarit on kaikki kiinni, kun rajoitukset taas tuli takaisin, niin eipä nyt minun vaikuta siihen yhtään, mutta varmaan aika paljon niinku porukka sitten rähisee kotona. Vettää pään täyteen ja kotona rähisee ja hakkaa toisiansa. Perus semmoinen suomalainen meno just. Kato, mikä löytyy! Jes! Tätä me etittiin pitkään, nyt se löytyy. Kawasaki mopedi. Tämä tarvittaan, vien tämä kylälle samaan tien. Tätä tarvittaan testata myöhemmin. Nyt se löytyy. Se oli tippunut mapin läpi tuonne ihmepaikkaan. Aika kovaa, että se löytyy nyt näin viikon jälkeen löytyi vasta. Eli niin kuin näköjään on niin, että ajettiin tuohon suohon, niin tämä nyt löytyi tämä mopedi sen takia. Moottoripyörä. Ja skootteri on läripyörä. Aika kovaa oikeesti. Mutta niin, on sanonut, tämänkin sanonut jossain aikaisemmin, että uutta vuotta juhlinut viimeksi on joskus teininä, siinä joka ammuttiin itse raketteja. Mutta aina mulle uusi vuosi, mä oon kotona asun ollut, niin mä oon vaan ollut konnella koilla ja ei voisi vähempää just kiinnostaa. Mikään juhlaa oikeastaan mä kiinnostaa kyllä, ikinä kyllä kiinnostanutkaan. Pääsin lapsena just joulukossa ja lahjoja. Ja sitten ei näkö sampua raketta, niin se kiinnosti aina, mutta muuta ei ole kyllä kiinnostanut yhtään. Esimerkiksi en ole juhannustakaan tietääkseni juhlinut niin oikeesti, en ikinä. Mä en sitäkään niin ymmärrä, miksi tää pitää juhlia. On se monesti, voi hitto, tuli omaa mukaan. Tää nyt rupee enempää paasaamaan, mä en sitä ennenkin paasannut, mutta näin, en tiedä, ettei mun kannan nytte. Nyt lähetään sitten Teemon kaapalle viemään se kuseet, kusiset terveiset. Okei, nyt auto. Se sammuu just okei, hienosti. Tai ottaa saa purta, vaikka mä kuolen kohta oikeesti. Okei. Lähdään nyt käyntiin. Ei lähdekö niinku vaan krapulla täällä nytte. Tai ettei nyt jää tähän sitten. No ei. Voi paska. No palataanko mä pääsen kylälle tuonne sitten. No joo, tässä nyt näette mun kylällä menemisen. Auto ei liiku mihinkään, kun mä painan kaasua. Se sammu heti, kun mä laitoin käyntiin kaksi kertaa, niin päätettävä ihan sama ei kiinnosta. Mä lennän tuonne kylälle. Muutenkin kuolin, mä kylällä muutenkin kohta ilman autoa. Mä päätin, että mä auto ottaa ja lennän sinne. Jäädään, että tuossa, niin tuossa oikeasti jäällä enää tuon auto liikkunut. Ei tosi outo. Oli Janikin hävinnyt koko kylältä. Eikä on se tuossa, oho. Joo. Onpa kyllä pimmeetä, täällä on mitään valoja edes päällä, minkään takia ei oo tullut vielä valot. Kauppa kun ihan pilkko pimmeetä, päivää. Siinä on se hyvä, joo, hyvää joulua. Ja mulla on kusi hanassa kustais, okei. Okay. Mä annan pizza sitten. Noo. Ei, nyt ei jäätä mainoksia, ei. Ei jäätä mainoksia nyt. Oo, ja sitten hellurei. Minunkin valta ei niinku yhtään niinku oikeesti näytä mitään nuo valot. Mitä se nyt paasat kääpä siinä? Mutta joo. Hyvää nyt joulua kai, otetaan sillä kuvaa tästä paskarvesta, kun tämä ylhäältä päin. Hyvää joulua kaikille ja palataan sitten taas tässä piakkoin palataan sitten normaali arkeen tässä pelissä, ruvetaan se auto viimeistelemään ja näin mennään leimalle. Tää nauttikin nyt joulusta kun voitte, missä ikinä oottekaan, olkaa kiltisti ja joo, meiltä tulee illassa toinen video sitten, se on niinku normaali Prison Simulator, ei mitään joulusta paasata ollenkaan. Kiitoksia ja hei.